taidehistoriani siis part 1. Ja siis mä pienestä pitäen olen tykännyt taiteilla ja tässä näkyy jotain tämmöisiä vähän vanhempia töitä, mutta nämä on epäloogisessa järjestyksessä. Osa on koulussa tehty, osa on kotona tehty. Ja sitten mulla oli tosiaan koulussa, oli aina 10 oli kuvis. Ja sitten mä oon tykännyt tosiaan tehdä erilaisia taiteita. Tykkään tämmöisestä niin kuin sarjakuvamaisesta ja sitten myöskin tykkään realismista. Ja mulle on tuo valot ja varjot ollut aina semmoinen juttu, mitä mä oon halunnut tehdä. Ja tosissaan tykkään paljon väreistä, joten värit on aina ollut semmoinen must, jota olen halunnut tuoda sitten näihin töihin. Ja aluksi varmaan oli tuo akryylimaalit ja ihan vaan puukynät. Ja sitten myöhemmin tuli tämä vaan tussilla tehty rajaukset. Ja sitten nyt myöhemmin olen alkanut kokeilla erilaisia muita materiaalisysteemeitä. Ja tosissaan olen käynyt tekstiilipuolen, en taidepuolta. Ja vaikka olisin kyllä halunnut taidepuolelle, mutta en usko, että sillä olisi hirveästi potentiaalia meikäläiselle, joten mä nyt ajattelin vaan, että tämä voisi olla ensimmäinen video, että mä kerron vähäsen tästä, mitä olen tehnyt ja näette myös tässä näitä kuvia, mitä olen tehnyt. Ja tosiaan tämä tulee, part 2 tulee myöhemmin sitten julki. Moi!